Moikka, mä oon Jasmin Mia. Tää on mun eka YouTube-video ja tänään mä menen juontamaan Monitoimitalo 13 semmosen K-pop-tanssitapahtuman. No niin, nyt kohta on mun seuraava Mikä fiilis ennen sun esitystä. Mua vähän jännittää. Mä sain tuolta, mikä se nimi oli, joltain ihmiseltä kuitenkin sieltä, joka on siellä töissä, semmosen juontokäsiksen. Ja mä oon nyt vähän päntänyt sitä tän koko päivän ja eilisen ja sitä aiemman päivän. Mutta se juonto menee hyvin. Ja no oikeastaan mun pitäisi kohta jo lähteä sinne, joten seuraava klippi nähdään bussista. No niin, nyt ollaan taas liikkeessä. Ja mä olin äsken bussissa. Sitten sen jälkeen mä hyppäsin ratikkaan. Ja nyt ollaan kävelemässä Monitoimitalolle. No niin, nyt on hyvä. Niin mä oon siellä Konnavuottoteatteria ja ollaan päästy esiintymään Helsingin, Suomen kansallisteatteriin. Ja oikeesti me oltiin siellä kansallisteatterissa syksyllä. Mun piti TikTokiin semmonen maikea sieltä. Mutta mä en sitten tehnyt sitä voice-overia, eli semmoista niinku, mulla on klippejä, mistä mä en puhu mitään, mutta sitten mä teen semmosen, no niin tänään minun päivässä tein tämmöistä semmosen voice-overin siihen. Mä en sitten tehnyt sitä ja en julkaissut, ärsyttää jonkun verran, mutta nyt sitten aloitin YouTuben, niin kappaskummaa. Kyllä mä tiesin, että tää tulee tapahtumaan joskus, mutta kuitenkin, niin mä en näitä juontakeikkoja aikaisemmin tehnyt, niin jotain uutta mullekin tulee. Nähdään seuraavassa klipissä. Nyt ollaan saavuttu paikalle ja harjoitellaan juontoa. Kamera päällä. Ensimmäinen juontoharjoittelu. Tilannepäivitys. Tää alkaa 10 minuutin päästä. Täällä on nyt hieman yleisöä, mutta koska mä nyt haluan säästää aikaa niin siellä onkin tietokone, niin ettei mun tarvii blurraa koko ajan ihmisten naamoja, niin mä nyt kuitenkin pystytän vähän tässä. Tuolla on lava. Mä menen seuraavaksi kysymään ihmisiltä, että mikä fiilis tästä alusta. No niin, mikä sun nimi on? Mä oon Kerttu. Mä oon Jasmin, mä oon juontamassa. Mun paperi meni nyt vähän sotkuun, mutta mikä fiilis ennen sun esitystä? Jännittää, koska me esitetään ekana. Se on ihan superjännää ja outoa. Mutta kyllä musta tuntuu, että me ollaan harjoiteltu sen verran hyvin, että me osataan se kyllä. Ja eikö sä oo Venä kissat YouTube? Joo. Okei. Kauan te olette harjoitellut teidän sarjaa? Ehkä joku 1,5 kuukautta, jos pitäisi saada. Tai kuukausi. Okei. Jos teidän... Okei, mä pistän tähän semmonen 3 emojia. Niin, jos teidän esitys olisi 3 emojia, niin mitkä ne ois? Jääkuutio-emoji, sit musta sydän ja aurinkolasi-emoji. Kiitos haastattelusta. Kiitos paljon. He esittävät Kiss of Life Igloo-koreografian. Olkaa hyvä, Kiss of Igloo! Ensimmäinen juonto tehty. Tilannepäivitys. Olemme päässeet pois. Ja mä oon tämmöisessä nurkassa, että mä kuvaa ketään. Ja auringon valo, ihanaa. Mä menen nyt kysymään tanssijoilta, että mikä on niiden lemppari tanssiliike ja jos ne vois näyttää sen mulle. Tänään mä sain tänne uuden tanssijan opettamaan mulle hänen lempitanssiliikkeensä. Mikä sun nimi on? Emma. Tää Mikki ja näytä mulle sun lemppari tanssiliike ja mä yritän tehdä sen perässä. Mun leppariliike on mun toisesta esitysliikeestä itse asiassa. Ja se on sellainen, että me ensin live. Ja sen jälkeen siitä... Sitten tästä näin. Jos sä laitat sun toisen käden tällaisen päälle, suoraksi. Ja sitten se tulee suoraan käsi, niin se tulee täältä täyteen. Ja se pään kallalla käsi laskee. Jos. Jee! Haluatko näyttää vielä toisen liikkeen? Joo. Okei. Sitten toinen on Karjusliike. Ja se on Team Sister.
Eli... Tää on aika nopea. Joo, se on. Okei. Kiitos tästä näytöstä. Tästä paastotanssimisesta. Se, että ne saa uusia kavereita ja sitten, että oppii uusia asioita. Millaisia mahdollisuuksia tanssiminen suunnittaa elämään? No, sä voit ottaa opiskella niin taiteilijaksi tai tanssijaksi tai näyttelijäksi. Kiitos tästä haastattelusta. Ja oikein mukavaa päivänjatkoa. Mikä tää on? Moi moi! Yes, nyt mennään kokeilemaan korealaista perinneasua seuraavaksi. Pääsikö täällä kokeilemaan sitä perinneasua? Pääsee kyllä, ole hyvä. Sinne vaan. Oh my gosh. Nyt Jasmin testaa perinneasua. Nyt mä teen semmosen transformation-muunnoksen, joten minä ilman perinneasua ja minä perinneasulla. Nyt mulla on perinneasu päällä. Siinä, Moi. on siellä. Mulla on tää perinneasu päällä, niin mä voin ottaa kuvaa, jos mä menen syömään. Okei. Voitko käydä sanoon tossa, että sä tuut... Tai no, tossahan se kuvauspiste on. Joo. Minä mä voin pistää mun kameran. Mä pistän tähän. Laukku pois. Okei, no niin nyt perinneasu on otettu pois päältä. Mun suunnitelmissa oli mennä syömään, mutta aika on semmonen... Aika on ärsyttävää. No niin, nyt kohta on mun seuraava juonto. Kello tulee 6 ja seuraavaksi mä menen juontamaan tämän ja vähän jännittää. Nyt mun pitää vielä käydä venaamassa tai venata tätä kertsin loppumista. Eli nyt. Nyt on tullut se hetki tässä Nuorten kulttuurikeskuksen K-pop-tapahtumassa, kun annetaan jälleen tilaa nuorten upeille K-pop-tanssijoille. Osa näistä esityksistä on jo nähty aamupäivällä, mutta joukossa on myös uusia esiintyjiä sekä illan lopuksi meillä on yllätysvieras. Aloitetaan K-pop-tanssiesitykset We See Youn esityksellä Kataliena. Tanssiryhmässä ovat Kristiina, Anna ja Kiia. Annetaan raikuvat applaudit ensimmäiselle tanssiryhmällemme nyt. Anne. Apparently I'm Anna. Nyt on tää päivä taputeltuna ja tähän iltaan, tähän tunnelmiin ja näihin ihmisiin jäädään. Mitä sun pitää tehdä? Tilaa kanava. Oikein kuulit, joten tilatkaa kanava ja me nähdään seuraavissa videoissa. Moi moi!